tiedä, miten tää on tarkoitus syödä. Voi ei. Missä kolmikko, Essi, Mikaela ja Beata? Lautaset tulivat tyhjiksi, eli miltä maistui Markkas burgerit? Oli ihan tosi hyvää. Mä ainakin söin ihan kaiken, mä oon ihan täynnä. Mä etsin ihan kaikkea, tossa on toi kansia. Lippu on korkea. Mä söin ihan tyhjä. Eli Mikaelalla ja Beatalla oli tässä kasvisvaihtoehto. Joo, ja Beata. Mulla oli kana. Miltä maistui? Niin, siis oli tosi hyvää. Joo. Kyllä. Mä olin, niin, mä olin yllättynyt, mä en yleensä tykkää kasvisruuasta, mutta tässä oli just se kasvispihvi. Mm. Ja oli ihan tosi hyvää. Ja sit oli se semmonen ehkä vähän kumminkin kevyempi kuin semmonen ihan kunnon lihapihvi. Mm. Mä tykkäsin niinku makukokonaisuudesta ja siitä, että siellä oli ne sipulit siellä pohjalla ja sitten se ihana se yrttikastike siinä. Ja sit vielä päällä ja ne sipulirenkaat. Joo. Se oli, mä kaikki oltiin siellä sipulirenkaat. Mitä sitä makua vois kuolla? Aika sellainen monipuolinen. Eksoottinen. Joo, aika eksoottinen. Vatsa on täyttävä ja mehukas. Hyvä kokonaisuus. Toimiva kombo. Sitten pitää vielä antaa plussa noille ranskisten mausteelle. Kuinka paljon te olette seurannut Lauri Markkasen otteita tuolla Ravakon takana? Kyllä mä oon seurannut vähän se ainakin. Kyllä on tullut seurattua ja nyt varsinkin urheilukaalassa hän palkittiin ja on paljon myöskin otsikoissa hienosta niin saavutuksistaan, että nuoresta iästä niin huolimatta on jo paljon ehtinyt kokea ja saavuttaa. Mm. Hieno ura nyt jo tähän mennessä ja varmasti vielä myöhemmin. Mitä Lauri ulkonäkö niin kuin missien silmään? No pituutta ainakin löytyy. Niin, meille pitkille se on tosi tarpeeksi pitkä ainakin. Urheilija, mutta hän on varattu ja hänellähän on myöskin lapsi, että sen tarkemmin nyt lähdetä arvioimaan, mutta urheilija. Millaisia terveisiä nyt, varsinkin näiden annosten jälkeen, niin lähettäisitte hänelle? Mun mielestä tuossa niin ennen kaikkea paistoi läpi rehellisyys näissä makuyhdistelmissä. Oho. Ja se, että jos hän on itse tämän tosiaan testannut ja välittänyt terveisensä tänne, niin kyllä täytyy sanoa, että niin koripallon lisäksi hän myös niin tietää makujen perään. Että mä tykkäsin tosi paljon tästä annoksesta. Mm. Ja ehkä se uskalsi, sillä oli rohkeutta laittaa sinne vähän semmosia niinku ehkä ennalta arvaamattomiakin makuja. Söisin uudestaan. Kiitos vain. Mm. Kiitos oikein paljon. Entä mitä tsemppiä toivottavasti pelikentillä hänellä? Lippu korkealla ja sama meininki nyt tekee. Nimenomaan. Meillä ei ole Suomen lippua tässä, mutta on erittäin ylpeitä. Me liputetaan teidän puolesta. Niin.